Moi, sä oot SDP:n Keski-Suomen piirin nuorin eduskuntavaaliehdokas. Voisitko kertoa jotain itsestäsi? Moikka, mä oon Jasmine Saloranta, 22-vuotias eläkeläinen ja teen vapaaehtoistyötä nuorten ja vammautuneiden parissa. Entäs saanko kysyä, miksi olet pyörätuolissa? Mä olin vuonna 2010 eli 4 vuotta sitten auto-onnettomuudessa ja halvaannuin siinä. Ovatko unelmasi edelleen saavutettavissa? Mä oon halunnut pienestä asti lentää. Voisikohan se olla vielä mahdollista? Joo. Entäs täytyykö liikunta unohtaa kokonaan? No onhan se nyt vähän hankalampaa. Voisikohan sitä edes salille mennä? Entä miten paikasta toiseen liikkuminen onnistuu?